Taustalla oli se, että mä olin tehnyt nuorena töitä multimedia- ja internetyhtiöissä ja saanut niissä paljon harjoitusta monimediakerronnasta. Mun ystävällä oli tämmöinen musiikkiprojekti nimeltä Mobiles, ja hän sitten kysyi, että haluaisinko tehdä sille jonkinlaisen verkkosivuston harrastusprojektina. Siihen ei ollut mitään selkeää briefiä tai konkreettisia tavoitteita, ja mun omana tavoitteena oli vaan päästä tekemään jotain omaperäistä ja uutta. Mun työkaveri Aapo Kyrölä innostui asiasta myös, ja siitä sitten syntyi Mobiles Disco, eli Habbo Hotellin esimuoto. No, visuaalisesti silmäänpistävää Habbossa on se, että se on tämmöinen pikselimaailma. Ja se tuli mun tietokoneharrastuksesta, Commodore 64, Macistä, Amiga, niillä pelaaminen ja puuhaaminen. Mä olin myös nähnyt jotain virtuaalimaailmoja 90-luvun lopulla, esimerkiksi Worlds Away ja jotain VRML-maailmoja. Mutta me ei ajateltu Habboa mitenkään virtuaalimaailmana eikä pelinä, vaan enemmän niin kuin kohtaamispaikkana, jotka käyttäjät tekee kiinnostavaksi omalla osallistumisellaan. Siihen tuli vaikutteita tietysti myös Mobiles Discosta ja sitten siihen välissä tehdystä Lumisota-pelistä. Näistä tuli tämä käyttöliittymä ja Lumisodasta nämä mikromaksut. Että oli oikeastaan hyvä sattuma, että suomalaiset mobiilioperaattorit oli maailman ensimmäisten joukossa tarjoamassa näitä kännykkämaksuja. No, Habbossa sekoittu alusta asti monta asiaa. Moni kutsuu sitä peliksi, mutta siinä ei ole oikeastaan mitään selkeitä tavoitteita. Monet tutustuu siellä uusiin ystäviin ja tulee sinne uudestaan ja uudestaan sitten heidän takia. Se oma hahmo, maine, tapahtumat, oma tarina on tosi tärkeitä. Mutta ehkä kiinnostavin on tämä niinku leikki. Se ei ole ehkä sanana kovin uskottava enää teini-ikäisten mielestä, mutta suuri osa Habbon kiinnostavimmasta sisällöstä syntyy sen kautta. Että nämä niinku kävijöiden luomat omat pelishout, hevostallit, jengit, tietovisat, kilpailut, ne tekee Habbosta niin kuin kiinnostavan päivästä toiseen. Ja luomalla jotain omaa maailmassa, niin se suhde siihen maailmaan muuttuu myös hyvin henkilökohtaiseksi tärkeäksi. Et vaikka Habbo on visuaalisesti tunnistettava, niin jokaisella aktiivisella Habbo-kävijällä oli kuitenkin niin kuin hyvin subjektiivinen kokemus Habbosta sen oman hahmon, kavereiden ja kokemusten kautta.